Mä vähän kuumana, kun iskä vaan yökaudet patojen kimpussa. Tiedätkö, missä tämmönen paras joki on? No en tiedä. Etkö tiedä? En. Se on ihan kuule tuossa Göteborgista mennään pikkusen alas. Hieno paikka. Kyllä se löytyy tästä Keski-Suomesta Nelostien varasta. Mistä päin sä oot lähtenyt tänne? Ruokolahdelta. Ruokolahdelta? Mm. Onko teidän leijona saatu kiinni jo? Ei ole vielä. Ei ole kulunut leijonasta. Sano, mistä se lähti se koko Ruokolahden leijonastarina liikkeelle? Tää oli kyllä niin uskomaton tarina tässä vuosi sitten. Niin, kyllä se tuntuu, että uskoako siihen vai ei. Niin, mutta niin, saavat hyvää mainoshommaa. Niin, ympäri kyllä. Maailmaa puhuttiin Ruokolahden leijonasta. Mm. Selvä. Mm. Mitä sä teet siellä touhuat? Älä sano nyt ammattia, mutta ne on yleensä Ruokolahdella päin. No. No hyvä, se riittää. Oletko käynyt Ruokolahdella? Siellä on semmoinen kesätanssipaikka siellä Ruokolahdella. Mikäs sen paikan nimi? Suikkala. Suikkala. Ootko Suikkalalla? Kyllä, aika ahkera. Ootko? Kävin ja on siellä. Terveisiä Läävärillä ja kaikille muillekin Suikkalan porukalla. Siellä on melkoinen meininki. Se on hieno lava. Ja on se. Siellä on hyvä meininki hyvä päällä. Hyvä paikka. Joo, että se on silleen hyvä paikka, että ei ole oikein rahaa meikäläistä tilata sinne, mutta muuten kiva paikka. Ei päinvastoin, on siellä tullut käyttöön. Ihana tytöt on täällä. Mitä sanoo A? Tervetuloa. Mistä päin? Korpilahdelta. Korpilahti? Kyllä. Ja nyt on taas ihmisiä, jotka ei tiedä, missä päin Korpilahti on. Pitäisi vähän paikallistaa. Se on 20 kilometriä Jyväskylästä eteen. Eteläänpäin, sinne niin. Jämsäänpäin. Niin. Korpilahdelle. Ootko käynyt koskaan sillä teidän lautalla mennyt yli? En ole. Etkö ole Korpilahden lossilla mennyt yli vielä? Lossilla? Niin, lossi. Mä tarkoitan. Tai Niemitalo Esan laiva. Niin, Esalla. Onko Esan laiva siellä vielä? On, mutta en ole sillä. Kun... Et ole käynyt. Siellä lossilla mäkin olen monta kertaa mennyt yli. Joo, minäkin sillä. Juu, selvä. Ja Himoksessa olet käynyt laskettelemassa? En ole laskettelut, niin. Selvä. Tervetuloa. Mitäs B? Kerro vaan. Seinäjoelta. Seinäjoki. Mm. No mikä on semmoinen menopaikka Seinäjoelle, missä sä pörräilet tänä viikonloppuisin? No kuule, nykyään on niin, että aika vähäksi jää pörräämiset, mutta onhan niitä siellä. On siellä en mainosta mitään. Joo, et mainosta mitään. Joo, onko sä kauan ollut siellä Seinäjoella päin? Sanotaan kolmisen, vajaa 4 vuotta. Mistä sä muutit sinne päin? Sieltä mailta sitten. Sieltä mailta sinne? Landelta. Landelta, joo. Tervetuloa. Tää on hieno mies. Mitäs se? Noin 150 kilometriä Kehä Kolmoselta sivistyksen suuntaan. Eli Tampereelta. Tää on ihan mahdoton. Aika hyvä veto oli kyllä tuo. Selvä. Miten sulla menee näin kevät Tampere? Mitä sä touhuat siellä? Sä käyt pilkillä ja... En oo ikinä käynyt vielä, ikinä vaikka pilkillä. Niin ihan on näköistä siellä on. Tässä justiin tänään katselin, ei näkynyt yhtäkään pilkkiä miestä järvellä. Ei ollut nyt vai? Ei, joo, kato. Ne on täällä kaikki. Niin joo, joo. Selvä. Nyt on pojat esittäytynyt. Lähdetään liikkeelle. Ensimmäinen kysymys. Kerro yhdellä sanalla, mitä tulee mieleen sanasta nainen. Oho. Mitä sanotaan? No. Saman nainen. Mitä sulla tulee heti mieleen? Yksi sana. Yksi sana. Tulipa yllättä. Niin tuli yllättä. Tuli kun kuhmu ohtaa. Tuli kun kuhmu ohtaa. Joo. Entinen mies sanoo meilläpä. Aika nopea vetäsit alkuun. Mitä sanot tähän B? Nainen. Sulta oli heti nainen mieleen sanasta nainen. Mitä sanoo C? Mahdollisuus. Aika hyvä veto. Mitä et tekisi mistään hinnasta? Mitä et tekisi mistään hinnasta B? Kyllä. Joo, en mitään. Joo, no se on kyllä innoitti. Mitäs se? Vaihtaisi kansalaisuutta. Et vaihtaisi. Haluat olla suomalainen. Kyllä. Tässä ja nyt. Hienoa. Mitä vaan? No, eipä tuu yhtäkkiä mieleen. Sanotaan nainen, niin sulle tuli vaan kuhmuotta. Niin. Ja nyt ei tullut mitään mieleen. Niin jo. Ajattelee kaitsua, sillä on aina mielessä. Niin. Sitten. Monta rohkaisuryyppyä tarvitsit ennen tänne tuloasi? Noin, Kun läksit tänne, niin pitikö vähän rohkaista? Rohkaisuryypyt jää jääkaappi. Jäikö? Joo. En muistanut tulla niin äkki lähteä. Kaitsu vaan käski kysyä, että missähän päin se jääkaappi mahtaa olla. Se on. Mitäs B? No tuossa tullessa käytiin syömässä, niin kyllä sinne ruokakalja taisi mennä. Ettei enempää mennyt sullakaan. Aika rauhallinen. Hyvä, mitäs se? Mä otin ne jo lauantaina.
Otitko? Niin, nyt on lauantai niin kuin meillä tässä ohjelmassa. Sä otit viikko lauantai. Sä oot niin kuin koko viikon pölyttely menee. Suurin piirtein. Selvä. Sitten. Arvostele oma tanssitaitosi koulunumero asteikolla 4-10. Hyvä. Mitä sanot B? Tanssitaito 4-10 numero. Oo. No sanotaan nyt 7. Miksi ei se ole 10? Mikä sulla mättää vastaan? Mikä ei taitu? Jaa, kuule. En osaa sanoa. Mutta nämä, mitkä vedät, niin vedät niin älyttömän hyvin 7. Sitten viimeisen päälle. Kyllä. Hyvä. Mitäs se? 7. 1/4 suurin piirtein. Sulla on myös 7. Miksi 7/4 siinä on. 7/4. Siinä on ne tahdit mukana. Tahdit mukana. Mikä sulla ei, miksei se ole 10? Mikä siellä panee? Polokka on ainakin siellä. Polokka panee vähän vastaan, joo. Mitä vaikka, saa? Vaikka jos pullo. Joo. Minulla se jää kyllä 4. Täytyy sanoa ihan, se on Ojalan laskuopimukka. Tuliko ehot tanssissa? Kyllä. Selvä. Täällä on yksi ihan rehellinenkin. Hyvä. Joo, ja sitten. Minkälaiset kalsarit vedit tänä aamuna jalkaasi? Voi hyvä tähän. Voi hyvä tähän. Mitä sanoo se? Midis. Kyllä. Elikkä midi, sehän liittyy tähän tietokonehommiin. Sulla niin on tämmönen oikein viimeisen päälle. Midi ja out ja in. Mitäs A? Mulla on noin äiti antamat aineet. Äiti sanoi, että nämä laitat ja mä niin just. Niin sanoo. Niin joo. Ja tuokin ehjänä kotiin. Tuopa ehjänä kotiin. Niin. Ei. Mitä sanoo B tää? Sellaiset sopivat. Sopivat. Sulla on sopivat. On joo. Yksi meni sopivat ja yhät ääti antamat. Ei voi olla totta sitten. Kuinka usein käyt hammaslääkärissä? Jaha. Mitä sanotaan? No, mitä se äiti sanoo? Silloin kun rupeaa tuntumaan, että nyt rupeaa leukapieltä väjättämään. Jos ei laita narua oven kahvaan ja toinen mikä. Mitä? Lääkäri sanoi, että hampaat on hyvät, mutta ikenet on tippumaan. Just. Se pitää paikkaa. Mitäs B? Tarpeen vaaties. Tarpeen. Koska olet viimeksi käynyt hammaslääkärissä? Jaa, kuule, ei ole ollut tarvetta. Sanotaan nyt 4 vuotta. 4 vuotta sitten. Silloin pantiin muutama paikka paikalle. Mitä sanoo herra Amalgam C? Maanantaina viimeksi. Viime maanantaina? Kyllä. Minkä sulla on? Hammaskiven poistoon. Hammaskiven poistoon. Selvä. No nyt on kuule, on käyty hammaspuoletkin on kunnossa. Sitten. Mitä huumorintajusi ei kestä? Mitäs huumorintaju paatti, ettei kestä? Mitä sanot C? Joku väittää, että mä oon ruotsalainen. Se on aika hyvä veto. Saatiin tämän kotimaan esiin tuossa aikaisemminkin. Se on hieno homma. Mitä saa? Joo, mulla on se, kun ne jotkut väittää, että mä ajan päässään autolla. Se menee joskus vähän liian pitkälle. Niin, että no koska olet viimeksi ajanut selemin päin. Sehän se on, kun poliisien kanssa joutuu joskus aina. Niin joo, ne usko. Ne kahtoo mittaria se heille. No sit huomaa, että ei mitään. Niin ei mitään. Joo, selvä. Mitäs B tähän sanoo? No kuule, en oo keksinyt tässä semmoista oikein, mitä ei kestäs. Sä kestät kaiken. Selvä. No jos jotain pitää sanoa, niin englantilainen huumori. Joo, sulle käy kaikki. Selvä. Sitten. Asu, jossa parhaiten viihdyt. Missäs asussa viihtyy parhaiten A? Kylläpä. No se tätä äidin ottamat alusasut pois. Niin, ne lasketaan mukaan. Niin työasu. Työasu? Joo. Onko sulla semmoinen työasu, että siinä on mukava liikkua vapaa-ajan työaikana? Niin, no se on suuri osa työssä. Selvä. Mitäs B? Se riippuu missä mä oon. Jos mä oon töissä, niin se on työasu, ja jos mä oon kotona, niin mä oon. No mikä on sun lempiasu, missä sä viihdyt? Onko joku semmoinen? Näin. Sulla on noin. Selvä. Mitäs C? No lähes, kun tulkoon tämä asu lähtee melkein mihin vaan, paitsi ei nukkuu. Voitko sä mennä töihinkin noissa asuissa? Voin, mutta tietysti mä vaihdan siellä hiukan kevyempää. Kevyempää päällä, joo. Kyllä. Niin, kevyempää päällä. Joo, sitten. Mielipiteesi naisten asepalveluksesta. Oho, kyllä päräytti aika lujan tähän loppuun. B, mitä sanot? Ehdottomasti, jos ne niin haluaa.
Eli sä meinaat sitä, että naiset saa mennä, jos haluaa. Jos ne haluaa mennä armeijaan, niin mun puolesta saa mennä armeijaan. Suosittelen. Kyllä melkoinen kyllä paikka, kun siellä huuletaan asento. Mm. Naisille. Mitäs se? Kyllä vaan, mutta samoilla ehdolla kuin miehekin. Niin juu, että jos kieltäytyy, niin putkaa tuloa. Näin tekee. Mitä saa? Kyllä ihan vaatte torrakko vaan kättä ja rivi. Torrakko kättä ja kylille. Niin. Selvä. Eli teille, te olette sitä mieltä, että nainen sopii sinne? Kyllä. Selvä. Nyt sitten näiden kysymysten perusteella, onko se vielä yksi joku tärkeä? Ei ole enää. No sitten tämä riittää. No ei. Ei ole, tämä riittää sitten. Selvä. Nyt sitten pojat vaihdetaan paikkaa ja katsotaan miten käy. On kyllä meillä semmoset velikullat nyt täällä liikkeellä, että en tiedä miten käy. Voihan paras jokin sentään, kuulkaa ykköslopi nyt, hei. Nyt toivotaan, että joku lähtee hakemaan teidän pankista lainaa ja pääsee ulkomaille. Kukas lähtee? Anna olla sen siinä. A, B vai C? Herra C. Herra C! Ihana tyttö täällä, kuule, missä on tämä herra, joka on käynyt hammaslääkärissä viikko sitten? Vaikea sanoa. Hymyilkää. Ota nyt jostain, ei ole mitään. Siinä on tervetuloa. Aivan oikein. Hyvin arvioitu. Joku sanoi, että onpa meikäläisen näköinen mies. Sano tuolla äsken, tervetuloa. Mulle onneksi ei kukaan ole niin sanonut. Mitä Hallikainen Joel sulle muuta kuuluu? No, tempaseppas tuo auki, katsotaan mikä sulla nyt meni sitten, mutta ei voi olla tätä tämä. Mä arvasin jotenkin, tai en ihan oikeastaan arvanutkaan, mutta näytä se nyt kuitenkin. Kreikka. Pythagorian Kreikka. Harmi, että me ei päästy sinne. Harmi, että me ei päästy sinne, mutta tuo onkin ruottalainen tuo. Mikäs sul on? Mäni Kohmo. Voi että. Nyt pannaan vauhtia, meitä loppuu aika, pitää mennä tuonne. Katsotaan, mihin te olette menossa. Mukavalla laivalla yli ja pitäkää oikein mukava reissu. Siellä on kaikki yletystä teille tiedossa, voin kertoa sen etukäteen. Ja me tullaan jälleen viikon kuluttua takaisin. Kiitoksia Padasjoelle, hyvää kevää. Thank you.